Hyvää iltaa! Perseet paukku, hallikora haukku. Täytyi ottaa naukku. Tuli persistä paukku. Hallikoira pusikossa naukku. Mutta MM-kisat on ohi ja perinteinen kevätpituutus on pinnassa niin kuin normaalistikin. Spekulaatiota on ollut, että mediassa ja vaikka missä, että tämä pelitapa ja tämä pelitapa, niin se on yksinkertaista, että taito kun ei riitä, niin se ei vittu riitä. ei siinä ole mistään muusta kysymys, ei ole sitä kysymys, että perkele, mitenkä sillä pelaatte. Jos ei pellyillä riitä taito, niin se oli tuolla joukkueella niin maksimi, mitä pystyi saavuttamaan ja sillä sipuli. Eihän se vittu, jos muilla on kaikki huiput siellä ja Suomella on, niin vitusta, mitenkä sinä vien, että ei mitenkään. Siinä olisi muutama pello ja tullut, mutta ei. Ja sitten maalivahit, mitä on, niin onni. Niin. No, siinä, kyllähän siinä olisi spekuloima, niin voisi miettiä vaikka mitä, että minkä takia esimerkiksi Korpisalo laitettiin maalle, miksi sitä ei laitettu sitä tulikuumaa maalivahtia, todennäköisesti sen takia, kun se pello on Venäjän liigassa vissiin se säteeri, niin eivätkö laittanut sitä, kun Venäjätä vastaan ole, että kun Venäjän liigassa pellot ja tiettävät sen heikkovat, mutta Korpisalo nyt on semmoinen niin hirveä imuri oli, että en tiedä. Mutta eikä, että sinä aata turppaan tuli ja sillä silleen. Mutta eihän tässä mitään. Vähän tuossa kopaasin illanpele kuhia tuossa, kuhia. Kuhiahan tulihan sieltä. Siinä on peijas, että eihän se vielä ole kunnolla kuin pintaruopasu vasta tämä, että kunhan sinne kunnon sähinät alakka, niin ruvetaan sitten tänne. Koitin yhtä uutta systeemiä, että se näkyy sitten seuraavalla videolla. Jikaustyylejäkin on monia, että tuossa tullut vähän semmoinen uusi juttu sitten ensi videoon. Ja siellähän nyt aina välillä ituhipit inissä, että minkä takia otattiin sitä ja piestät kaloja ja minkä takia et ota kaloja ja näin, niin se on vähän semmonen homma, että semmoisten kanssa jos ruppee keskustelemaan, niin se on ihan sama asia, niin kuin minä hakisin tuota pihasta, niin että tuossa olisi paljas persereikä tuossa muassa minun eessä ja minä hakisin tuolta pihalta ja kun sisältä, niin aapise ja ruppesin opettamaan sille persereijälle aapista. Sano B. Ja persereikähän koettaisi toistaa näitä minun tuota suusta tulevia niin aakkosia. Mutta kuten ymmärrätte, niin se ei onnistu persereijältä. Niin se on ihan verrattavissa siihen, että jos minä joudun selittämään semmoiselle henkilölle, joka ei niin kuin siitä kalastusmuodosta, niin kuin vastuullinen kalastus, valikoiva kalastus, niin joka ei semmoista vittu älyä, niin sen sille on ihan turha sitä selittää. Enkä minä edes selitä. Enkä minä perustele semmoiselle sitä mitenkään. Koska se on, niin kuin minä äsken sanoin, niin tein sen vertauksen, niin se on niin kuin ihan niin kuin näin. Kyllähän te ymmärrätte. Mutta eihän tässä mitään. Huomenna tullut liikkeeltä vähän ottaa videota, sen tullut uusia tuotteita, vähän mielenkiintoisia juttuja tuossa. Vähän video pyörätty töistä ja näin pois päin. Mutta eikä tässä. Tää lähtee saunaan ja vaimo jytää sitä kannikkaan tuossa ilan päälle ja kun nukkumaan ja huomenna töihin. Tässä näähän se elämän. Niin ei muuta kuin kuule pillun syrjässä ollaan kiinni ja näin poispäin, niin eipä sitä muuta tarvitse. Mutta lopetellaan näihin kuvia tunnelmia. Jatketaan turinoita seuraavassa videossa. Näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän.